kärkikuski tästä Paulin, joka lähtee liikkeelle klassisella kolikon heitolla. Ruuna vai Klaava? Hyvä Make! Hyvä Lauttusaari! Hyvä Make! Toiselle. Siinä hieno lisämaukka siihen automaattiseen finaaliin. Hetken kuluttua kaikki on valmista alkamaan. Hyvä Markus! Hei! Ei varsinaisesti ole semmoista superpaikkaa. Autot käyvät kuitenkin aika pitkälti. Niin lähellä aikaa kun pääsee, niin ei muuta kuin sinne vaan turva-alueet on sen verran kunnossa, että ei sen suhteen pitäisi olla mitään ongelmia. Muistakaa, hei! Hyvä Jyväskylä! juokaa vettä, ommukkaa sitä täällä kuulun päivän. Välillä itsekin vähän uudestaan hörkkyä, mutta ei muuta kuin vaan nesteytyskuntoon, niin päivä sujuu mukavasti. Hetken kuluttua, kun tuo drivers täältä saadaan ohi, niin aletaan pikkuhiljaa valmistaa siihen. Radalle on vielä kertaalleen nuori Teemu Surinen, mies, joka ottaa ensimmäistä kertaa mittaa oikeasta VRC-autosta. Ensi viikolla tuolla Jyväskylän Neste-rallissa, mikä toisaalta on se, mihin tänäänkin katseen lopulta kiinnittyy. Sielläkin lähdetään liikkeelle sitten alkuvaiheessa sillä katupätkällä, eli tässäkin tallit saavat varmasti arvokasta faktaa sitten siitä. Group B rally car. I think it's the most impressive car. Valmiina ajamaan tämän Neste Oil Rally Helsingin Battlen lämmittelyä vielä tällä komealla B-ryhmän Audilla vanhalla rouvalla. Ja katsotaan minkälaista kyytiä mestari Kankkunen antaa sitten tälle legendaariselle autolle tässä Helsingin tapahtumassa. Ja siitä lähtee hevosvoima kyläämään. Kankkunen antaa saman tien kenkään ja toimii myöskin varmasti hyvänä lämmittelynä sitten itse kilpailulle, jossa Juha Kankkunen ajaa Citroën autoa ja taistelee tuosta legendaarista mestaruudesta, mutta nyt siis mutta komeasti Juha Kankkunen tulee. 55-vuotias veteraani, niin nelinkertainen maailmanmestari siis taittaa sieltä ensimmäisen kierroksen täyteen ja lähtee sitten tästä Neste Oilin huoltoaseman suoralta, niin sanotulta pääsuoralta taittamaan toista kierrostaan. B-ryhmän Audilla ja tätä kaunotarta ei pitkään aikaan ole tosi toimissa nähty, mutta nyt se on mestarin käsissä. Ohjeita, mitä linjaa pitää ajaa ja toista kertaa takaisin Kankkunen tulee näiden chikanin kautta. Ja kepittää jälleen tuon toisen kierroksen täyteen. Juha Kankkunen otti uransa ensimmäisen MM-rallivoiton vuonna 1985. Tuo kilpailu oli silloin legendaarinen safariralli. Ja nyt täällä Helsingin kaduilla sitten urku auki ja kolmannelle kierrokselle pääsuoralta lähtee Kankkunen. Ja antaa edelleen hyvää kyytiä. Voi sanoa, että näissä olosuhteissa, jos täällä selostamossa on tällä hetkellä todella kuuma, ja kyllä sitä on Kankkunen lähtee. Audi taittaa komeasti. Ja kuten Sebastian Ogier tuossa sanoi haastattelussa ihastellessaan tätä autoa, että
onhan se hieman raskaampi ajaa kuin nämä nykypäivän kalustot, mutta kyllähän ehkä mielellään myöskin kokeilisi radalla tätä komeaa B-ryhmän autoa, joka on sitten Audi on tehtävänsä suorittanut. Ja Juha Kankkunen